Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Täällä ollaan junassa matkalla Helsinkiin, Pormakian Pokemon päivään. Kohta pitäisi juna lähteä. Eiköhän aloiteta reissu ja nähdään sitten Pormagialla. Helsingissä ollaan, niin kuin näkyy. Pikkusen mekkalaa nyt tulee tästä, mutta katsotaan miten saadaan video kuvattua. Nyt kun vielä löytäis vaan sitten reitin tonne Poromagialle, en ole tuolla uudessa myymälässä kerennyt vielä käymään, mutta nythän päästään sitten yhdessä tutustumaan sinne. Ja mä oon itse asiassa vähän ajoissa täällä, mutta mä ajattelin, että mä kerkeen hyvin kuvailemaan sit itse liikettä siinä ennen kuin sit isoin ryysis tulee, mutta mä koitan löytää tieni Poromagialle ja nähdään sitten siellä. Voin muuten sanoa, että on ihan hemmetin kuumottavaa kuvata videoa täällä, kun kävelee ja sit vähän ihmiset tuijottaa. Ja en oo itse tottunut tommoseen, mutta eiköhän tää tästä. On muuten ihan älyttömän kuuma päivä. Huhhuh. Ja mä kävelen pyörätiellä, mä en tottunut tällaiseen täällä Helsingissä. Täällä tulee käytyä niin harvoin. Pakko näyttää tästä. En tiedä mikä liike tää on, mutta täällä on pari Metallica Funkoa tässä esillä löytyy täältä ikkunasta. Aika siisti. Nää on 35 euroa kappale. Veikkaan, että saattaa olla aika hyvä hinta. Siinä on aika vanhoja kuitenkin. Pormakia pitäisi olla ihan tässä nurkan takana, mutta mä oon täällä niinku parkit minsaa etuajassa, koska no, ajattelin tulla aikaisin, mutta tuli vähän liian aikaisin ja nyt tässä joutui vähän odottelemaan. Mä siis kävelin tuolta asemalta tänne, Dösalo olisi päässyt nopeampaan, mutta kun mä ajattelin, kun ei ole mikään kiire, niin kävellään, mutta ehkä mä käväsin tuossa Alebas hakemaan vaikka jotain aamupalaa, niin kattellaan. Tuli otettu testiin tämmönen ihme Starbucksin valmis kylmäkahvia. On muuten ihan hyvää. Yllättävän hyvää kyllä tämmönen valmis setti. Okei, nyt ruvetaan olemaan nurkilla. Mä luulen, että ihan tuossa nurkan takana on nyt se Pormagian liike, niin käydään kattoo. 10 minuuttia toki vielä, että se aukee, mutta mennään vilkaseen. Tässä on tää Raiku, tää lounasravintola, mikä piti olla siinä Pormagian vieressä. Ja missä on Pormagia? Mä taidan nähdä jo. Oi, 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 oi. Täällä on. Täällä on. Mitäs kaikkea täältä löytyy täältä näyteikkunasta? Söpöt. Charmanderi, Pikachu, Squirtle ja pehmoja. Ai että. Täällä on vähän Pokemon boostereita ja Magickia. Ja nyt olisi Pormagian ovi auki. Lähdetäänpä kattoo yhdessä ensi silmäys. En ole vielä itse kerännyt käymään sisällä, mutta mennään kattoo. No niin, astutaan tänne. Heti löytyy oven vierestä kaikenlaisia maaleja sun muita. Mä en itse näistä tiedä kyllä yhtään mitään. Täällä on ties mitä. On muuten siistin näköinen liike. Ja tonne menee portaat alas. En tiedä mitä siellä on. Ehkä päästään kurkkaan, ehkä ei. Täältä löytyy Magic-hommeleita ja ui. Kattokaa mitä löytyy heti. Mut mä haluan nähdä näitä. Katsotaan, sit täällä on pehmoleluja. Tää on kyllä niin söpö pikku Totodile. 28 euroa. Ei silleen edes niin paha. Löytyy Torchickia, Pikachua, sitten näitä hopeen värisiä. Siinä on Bulbasauria. Oi joi, melkein missasin. Kattokaa mitä täällä on. Jäätävä läjä. Pokemon Go Elite Trainer Boxeja. Napataan 11. Kattokaa. Mitä täällä on? 10 boosteria ja kaikki muut selät. Täältä löytyy sit Battle Academy ja Pokemon Labyrinth-peli. Tää oli kyllä hyvä peli, muksuna tuli pelattua paljon, mutta silloin ei tainnut olla Pokemon-versio. Tää on kyllä ihan siisti. 36 euroa vaan, ei oo edes paha. Ja täällähän on nyt tarjouksessa Battle Academy 10 euroa vaan. Tää koko boksi, normi 25 euroa, kannattaa napata mukaan, jos ootte täällä nyt käymässä. Sit löytyy... Täältä löytyy Pokemon palapeli ja on tämmösiä rakennusjuttuja ja lisää Pikachu-pehmoja tottakai. Ui, kattokaa tätä. Tämmönen iso Articuno-figuuri on muuten hieno. Sekä tämmönen hopea kromi Pikachu. 15 euroa vaan. Miten mun lompakko kestää tämän reissu, en tiedä.
Täältä löytyy pelimattoja, on kansioita. Löytyy noppia, jos tarvii, kun pelailee. Hienoja sliivejä. Täällä on tämmönen laatikollinen, kaikki hienoja pinssejä, figuureita ja hirveellä ja Pokemon-kolikoita. Kattokaa tätä, täällä on hirveä nippu näitä jumbo-kortteja. Paljon nämä maksaa? Femman kipalle. Okei, nyt täytyykin varmaan vähän selata, että olisiko täällä jotain hienoa, mitä voisi nappaa mukaan. Pikachu V-boksia. Mä en olekaan tällaista vielä avannut. On muuten tyylikkäät promot tossa. Sitten löytyy Morpeko V-Union-boksia. Ai, todella tyylikäs. Ai niin, ruudukko. Toivottavasti sä muistat tuoda mulle ton pyllykortin tosta. Sitten on Cleaver V-Star boxia. Todella hienot promot on kyllä tässäkin. Ja näitä vaan jatkuu. Näitä bokseja on niinku koko seinän pituudelta. Ja täältä löytyy vielä lisääkin. V-Union boxia on tyylikäs. 35 euroa. Löytyy Evolving Skiesia, Battle Stylesia, Vivid Voltagea, Chilling Rainia ainakin. Tää on kyllä tyylikäs, mut 70 niin taitaa kyllä jäädä hyllyyn. Mut tämmönen olisi kyllä hieno saada Sealediksi tonne Celebi-kokoelmaan. Sitten löytyy Team Instikki, Mystikki ja Team Valor-bokseja. Täällä on kaikki Pokemon Go-jutut jo valmiina. Trainers Toolkitia löytyy. Lisää Elite Trainer-bokseja on molemmat Chilling Rainit, Fusion Strikea, Astral Radiance, Brilliant Starsia ja totta kai näitä Pokemon Go Mewtwo-bokseja. Näitä on pakko ostaa kyllä tänään. Poromagialla ollaan ja ensimmäinen, joka tunnisti meikäläisen täällä. Voit heittää sinne heipat tai terveiset jollekin. Ai että, täällä on kyllä siis kaikkea kivaa. Löytyy jopa vähän vintage-kamaa tuolta hyllystä, mä näytän kohta ne. Mut nyt katsellaan vähän lisää, mitä saatais ostettua. Täällä on tämmösiä kilobokseja. 30. Tässä on niinku vissiin kilo Pokemon-kortteja. Okei. Kattokaa, mitä mä löysin. Nyt on vintagee. Vanhoja Pokemon-tarroja. Nää on kyllä hienoja. 395 vaan kipalle, ei oo edes paha. Sitten löytyy vähän vanhempaa Elite-boksia, Sun & Moonin Basea, Battle Stylesia ja tämmönen Samasenta isompi. 120. Tekis mieli, mutta taitaa jäädä hyllyyn kyllä tänään. Löytyy näitä Checklane blistereitä, Professor Juniperi. Kattokaa mitä kivaa mä löysin täältä. Vintage näitä pelidekkejä, teamdekkejä. 299 kappale täällä, jos joku haluaa kokoelma. Nää on siis sealed, eli avaamattomia. Todella hienoja. Näistä tulee kyllä niinku ihan lapsuusajat mieleen. Ai että. Nyt katsotaan vähän mitä löytyy uuden Pokemon Go setin Elite Trainer boxista. Onko siellä se hieno promo? Oi. Kattokaa tätä kaunokaista, siis todella tyylikäs. Nyt toivotaan Mewtwo aloitti heti ensimmäiseen boosteriin. Aha, kortti, temppu, hyvä. Kato sinne alakulmaa, onko siellä Ditton kuva? Siellä numeron vieressä. Se on Ditto-kortti, tiedätkö mikä se on? Sä pystyt, niinku just tolleen otat pois sen, niin siitä lähtee semmonen tarra ja siellä on Ditto-holo alapuolella. Ensimmäisestä pakasta, kattokaa, sieltä lähtee. Ja Ditto-holo, oi. Pakkaa samaan aikaan auki. Katsotaan kumpi saa paremman pullin. Otetaan täältä ensimmäinen. Sieltä koodia katsojille. Kortti temppua ja sitten lähdetään katsomaan. Tää lähtee samaan aikaan auki. Kumpi vetää paremman kortin? Pystyykö päihittämään? Sieltäkin tulee pullia. V-kortti tulee sieltä, mutta kattokaas tätä. Rainbow Mewtwo V-Stari nyt on muuten hieno. Yhden packin nosti, one pack magic sieltä. Tässä näin oikein kiltti katsoja, äsken avasi Elite Trainer boxin.
ja lahjotti mulle nää kortit. Ditto Holo, Venusaur Holo ja Tsarru Holo. Huhu, iso kiitos. Kiitos. Nää pääsee mun kansioon. Ai että. No niin, nyt täällä jätket ottaa Back Battlen uutta Pokemon Go-settiä. Siellä äsken vedettiin Radiantti Tsarru ja katsotaas kumpi vie nyt tän. Eikö se niin ollut, että kumpi voittaa saata Tsarru? Vai viekö kukaan? Tää ei se ole. Saanko vaan Tesla? No mitä? No Tesla on. Arva mielenkiin. Anteeksi, miten mä menin tän Charizardin? Ja taas yks meuttanut. Siis siellä on joku. Ei tullut Radiantteja ja viimeiset. Venusaur. Kumpi vie? Mulla on kummaa. Snorlaxa vai Venusaur? Mulla on kummaa. Ja sulla on myös nää. Venusaur taitaa viedä. Ai. Ja sieltäkin pullattiin Tsarru Holoa. Siis tän jätkän tuuri on siis Mewtwo kultainen V-Stari. Näytä sitä Tsarrua vielä sieltä. Ja Radiantti Tsarru Shiny. Huhhuh, nyt on kyllä. Nyt on poroilla törkeä hyviä boostereita. No niin, täällä meiltä löytyy ruudukko, on tullut mestoille ja lähdetään katsoa tältä ruudukko avaa ensimmäistä Pokemon Go boosteria. Mitä saadaan? Mä toivoisin, että tuli se yksi tikkona, koska mä auen näitä vähän itse kotona jo, mä en saanut tikkona. Mä olisin halunnut nähdä sen, että se tuntuu sen. Joo. Niin kuin sen autosemmin. Toki kyllä mä nyt otan ne Radiantit kaikki täältä myös. Oi, siitä koodia. Kyllä. Lahjoitus. Ja sitten katsotaan. Ei ollut ditto. Ja Venusaur Holo. Ihan no. Hyvä eka boosteri. No, ei, itse asiassa tätä mä en saanut vielä tänä aikaisemmin. Niin, mutta tää oli ihan yes. Kiva. Tää on vähän digimoneikka. Täällä ollaan poromagialla, ettei ikinä arvaa kuka löytyi täältä. Joo, tuli paikalle pööpöilemään. Huhhuh, täällä on nyt isoja nimiä paikalla. No niinkin voi sanoa, en mä tiedä. Mä oon enemmän, siis mä menin heti kättelemään näitä tyyppejä, koska nää tekee mun aamun aina. Mä katson, tiedättekö, laitan kahvit porisemaan ja sitten mulla pyörii siellä näitten availuvideoita. Ja mähän itekin teen jotain näitä striimejä silloin tällöin vähän ehkä epäaktiivisesti, mutta siis näiden ääni kaikuu mun kämpässä aina. Ihan huikeeta. Mun mielestä siis ihan huikeeta, että sä edes katot mun videoita. Mä en voinut uskoa, kun sanoit, että joo, mä oon kattonut sun videoita. Jotenkin niinku niin outoa. Mutta jos ette jo jostain syystä ole, niin käykää tilaamassa. Varo taas kasken. Varo. Mutta kiitoksia, kun tulit tähän videolle ja pääsit käymään täällä. Ja ihan huikeeta. Mahtavaa. Ei näistä tarvitse kiitellä, herra Jumala. Kiitos. Mahtavaa. Yes. Lisää kortteja. Kuvaan mitä kuvaan? Itseään. Minkä sä haluat? Vaikka leikki. Tässä mun tussi kestää. Kiitos. Yes. No niitä on mullakin, niitä jostain eksyy aina kokoelmiin. No, mulla on yksi ja sairaan rikkinäinen kortti. Moro. Moi. Kummottos päin, siellä olisi resistansseja kiveen ja ehkä mä sit joudun ottamaan tommosia. Nimikirjoitus, kiitos. No, tän kertaan. Tää laitat sit muu vaipeita mulle sen 30. Jaahas. Siis niin halvalla. Joo. Kyllä niinku tää on spesiaalipaikka, saa puoleen. Ja sieltä kiitoksia. Mietin, että sä itse asiassa on. Tää on nyt mun ensimmäisestä avaista. Nyt täällä on lähdössä Back Battle ja ruudukko vastaan katsoja, voisi ehkä sanoa.
uusinta Pokemon Go-settiä. Ruudukolla vähän sieltä, taisi vähän spoilaantua jotain. Siellä on Otto. Nyt on Back Battle Herbalisti vastaan Ruudukko. Tietenkin uusinta Pokemon Go-settiä. Täällä on Ruudukon Serratus Posterior Superior -lihas on äärimmäisen jumissa ja koitan avata sen. Jotain sellaista. Opiskellut fysiologiaa 10 vuotta. Kyllä. Nyt rupeisi olemaan Poromagia-päivä niin kuin takana päin ja pitäisi mennä tekemään vielä ostokierros tänne. Ja otetaan täältä Ruudukko messiin ja lähdetään katsoa, että mitä kaikkea tuolta löytyisi. Eiköhän mennä. Täältähän löytyy herkkuu, EV-radianttiboksiin, mistä tulee todella tyylikäs EV-shiny-matto, pelimatto. Joo, pelimatto. Missä niin lukee? Ei lue, mutta siellä on. Just avattiin tossa aamulla yksi tommonen boksi. Siellä on semmonen kunnon, niinku kunnon tämmönen pelimatto. Jaaha, Ruudukolla löysi sieltä eliten. Ai. Nappaako se mullekin yhden eliten sieltä? Nice, meikäläiselle. Oi että, Ruudukko lupas tarjoaa mulle täältä vanhat vintage herkkuboksit. 600 yhteensä, kiitos. Oot säkin saanut mun Starmieta? Mitä? Oot saanut mun Starmieta? Sun Starmieta? Totta kai. No, oot saanut. Totta kai. No, kaikki sainaa, jotka kävivät täällä. Tää vähän kyllä houkuttelis. Tää on aika kivan näköinen. Tää on Steel tyypin Pikachu. Jaa. Älkää puhuttee siitä hieno. Mä koitan nyt tähän niinku kirjoittaa silleen niinku vähän paremmin. Siitä saa vähän selvää. Kortin päälle vaan. Noin. Kieli. Se vaan nostaa arvoa. Niin totta. Näitä on myyty torissa näitä nimmarikortteja. Kyllä. Pidätkö nyt sun? Se kummas on paremmat pullit on mun. Vedetäänkö teidän kutosellaista? No okei, okay, tehdään vaan. Ei voi tehdä päättää. Okei, okei. Sä annet ykköset kymppiä, tää on loput. Ja tota, niin kun, mä vaikka heitetään mulle niin kun tää yksi, että kumman mä otan näistä, niin sit sä saat sen jäämään. Okei, tehdään sille. Roll for initiative. Noniin. Nelonen. Mä otan tän. Ai. Okei, okay, mä nappaan täältä se Mewtwo Altin sitten. Siinä olisi nyt Poromagian Pokemon-päivä vietetty. On nähty paljon porukkaa täällä ja kiitokset vielä Irallekin. Sain sen hienon Grootin lahjaksi, oli ihan huikee, kiitos. Nyt on ostokset on tehty ja on itse asiassa ei ole pelailtu, en pelannut itse yhtään, mutta on kortteja. En ole itse asiassa niitäkään, en ole itselle aukonut, mutta muiden pakkoja on aukonut ja hyviä pulleja on tullut kyllä kaikille. Ja ihan huikeita vetoja. Tosi hikinen ja työntäyteinen päivä ollut tää. Kuuma on ollut, mutta on ollut kyllä hauskaakin. Kiitos kaikille, jotka tulitte tänne paikalle morjestamaan. No niin, ja hypätäänpäs tässä loppuvaiheessa sitten takaisin tänne normisetuppiin, koska siis toi loppupätkä tosta mun kuvaamasta klipistä, niin siitä oli audio tuhoutunut ihan täysin. Valitettavasti mulla iso osa mun kuvaamista jutuista tuolla reissussa, niin audio oli mennyt pilalle jostain syystä. Mä
luulen kyllä, että mä tiedän, mistä se johtuu, ja mä sain sen ehkä jo korjattua, niin ei pitäisi jatkossa käydä, niin mulla oli siis ekaa kertaa tommonen niinku vlogisetuppi käytössä, ja jostain syystä sitten kävi silleen, että niinku iso osa noista mun kuvaamista jutuista, niin audio oli aivan pilalla, ja niitä ei voinut käyttää, mutta ei se mitään, saatiin kuitenkin aika pitkä video tohon kasattu, ja toivottavasti tykkäsitte. Ja jos tykkäsitte, niin jättäkää videolle tykkäystä ja tilaatte sen kanavan. Käytte tilaamassa Herbalistin kanavan, käytte tilaamassa Ruudukon kanavan, Oton kanavan, Pakettiryhmän kanavan sekä Lunnimonsterin kanavan. Ja sitten meillä oli näitä vierailevia Instagram-tyyppejä siellä. Käytte seuraamassa Pokepullit ja Bulbasaurin ja Sadistikarrotin ja tietenkin nämä äsken mainitut YouTube-tähdet tästä myöskin. Käytte seuraamassa ja tilaamassa kaikkien kanavat. Oli ihan huikea päivä. Iso kiitos Poromagealle, että järjestitte tommosen päivän. Tuli myöskin napattua mukaan Elite Trainer-boksi, josta tulee video jossain vaiheessa, sekä mä nappasin 10 kappaletta irtoboostereita. Ne mä varmaan säästän sinne 2 tonnin liveen sitten, avataan siellä ne loput. Ja jättäkää kommenttia alas, jos haluatte. Mulla nimittäin tarttu matkaan tuolta päivästä iso nippu Pokemon Go näitä koodeja, että jos avataan Pokemon Go boostereita onlinein puolella. Iso kiitos myöskin kaikille, jotka pääsivät tonne paikan päälle käymään. Oli ihan huikea tavata teitä niinku sieltä nimimerkkien takaa. Pääs vähän jutustelemaan ja kättelemaan, otettiin yhteiskuvia ja nimmareita on vaiheltu ja vaikka mitä kaikki. Oli siis todella kiva päivä, aivan huikeeta. Ja tähän loppuun mun on pakko näyttää vielä tähän videolle, koska mun mielestä siitä ei tullut videoklippiä. Tämmönen ihan mahtava. Sain tän Iralta, Sadistikarrotilta lahjaksi. Tämmönen käsin tehty kruutti. Siis tää on niin söpö ja mun täytyy keksiä tälle joku paikka, että tää saadaan jatkossa joka ikiselle videolle. Tossa tulee nyt uusi kanavan maskotti. Iso kiitos vielä Ira. Toi oli aivan huikee ja mahtavaa, kun pääsit paikalle tonne. Mut tosiaan, käykähän tilailee ja seurailee kaikki. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Todennäköisesti tulee olemaan toi ETB-avaus. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Toivottavasti tulee jotain herkkuu. Tuolla tapahtumassa kaikki pullas ihan huikeita kortteja, joten toivottavasti jatketaan sitä rataa. Eiköhän nämä loppulätinät nyt riitä tähän näin. Vielä iso kiitos Poromagialle ja kaikille, jotka tuli paikalle. Ja kiitos Herbalistille. Oli ihan huikea tavata. Oli siis todella iso yllätys, että pääsit paikalle. En tiedä, katsotko tätä videoa, mutta kiitos. Oli todella mahtavaa. Ei muuta kuin moi. Nähdään seuraavassa videossa.